oneyear.fi, Spintube, Mikado. Sieltä tuli Vianonkoskesta ensimmäinen kuha. Vähän jikille tuossa alakkuun koetteja. Mikä tuohon Fishfrahin kuha otti ja se on tuolta vaan. Sieltä on tulos. Kuha. Sieltä sitä on vaan koskesta, Jäänän koskesta kuhia nousi. Tuossa siellä on kalaa kiinni. Tuossa sillä on kuhaa kiinni. Fish Hunter TT, vihreä oranssi. Perkele. Semmonen sitä tuli ja sieltähän sitä kuhaa nousi.
siinä otti tuohon Furio. Ihan tuommoisen pikkusen Furio. Sieltä tuli tuossa Furio. Sieltähän nousi kuha taas. Siellä on tuos. Tässä on kyllä tässä yksosaisessa vapaassa niin hyvää tuntumaa, että se antaa vähän anteeksi vaikka tuulo ja siima ei ole niin, ei tule, vaikka tullaan semmonen pussi tuohon siimaan, niin se tuntuma pysyy silti hyvään. Siellä. Siellä on. Siellä on. Siellä on. Herra kuha. Siellä. Siellä on. Siellä on. Siellä on. Herra kuha. Sieltähän taas otettiin kuhaa Furiolla ja sieltähän se kuha tulee, perkele. Semmonen. Ja Mikado Speedo oli tällä kertaa vieheni. Jalokaloja ei oo tänään tullut, että ei teillä oikeastaan kukka osannut, että sielläkin on joku on tuolla ja
Niin. Mutta kuhia on kyllä tullut siitäkin eestä. Seuraava potilas. No se pääs karkkuun. Se potilas pääs sinne. Tähän löytyisikö sieltä seuraava potilas? Sieltä löytyi seura. Sieltähän se seuraava potilas löytyi. Potilas Saarin. Potilas Saarinen. Vittu kyleist. Tämä on säyn. Säynä kyleistäkin. Mikä siltä tuli? Kyleistäkin. Kuhahan siltä taas tuli. Joo, tässä oli tämänkertainen jakso ja siellä tosiaan oltiin Vianan koskella ja perhokaloja ei tänään tullut, vaikka koetettiin, mutta ei ole monen muukkaan tällä suonut, että ajankohta ei ole vielä paras, että ihan paras, mutta tänne tullaan vielä uudestaan kyllä. Mutta lopetellaan tämän jakson näihin kuviin ja tunnelmiin ja palataan ensi kalastusjaksossa asiaan ja katsotaan, jos se ensi jakso olisi sitten sitä hauven kalastusta, mutta jikausta tullaan kanssa aina, että minä joka tappaksen jikkalle joka puolella, niin jikausta, mutta katsotaan, että jos pääpaino saataisiin seuraavan jakson sitten haukijahti. Mutta ei muuta kuin näihin hienoihin kuviin ja tunne. OneYear.fi Spin Tube Mikado.